Tippen traarol, tsa-tsa. Huppadi-pädi-humpa-humpa. Piso on ihme leimaa, tervepä. Joo, vai sillä tavalla. Tervepä. Mikä se nyt mä aukaisin? Niin, postiossus on nyt hetken näin päiväselle. Mä kävin kirkolla tämmönen paketti. Mitä lie tässä? Tää kahto, hirmu raska. Mutta ensin katsotaanpa sitten. Tämmönen oli postilaatikolla, oli yhtenä päivänä. Katsotaanpa sitä mukia. Se on kirjekin. No kerin tätä aukasta. Nyt. Jaha. Terve, myöhästyneet onnittelut syntymäpäivänesi. No kiitoksia. Syntymäpäiväsi johdosta, kiitoksia. Ajeltiin tässä mökille ja jätettiin samalla tämä paketti, jossa on erikoistyökalu helpottamaan koneiden huoltoa. Syksy on jo pitkällä ja meilläkin mökkiaika alkaa olla tältä vuodelta ohi. Terveiset myös isällesi ja kisuille. Veljekset naapurit. No niin. Tuot veljekset. Tuot puhetta käyttää jossain vaiheessa kahville, mutta että on kerinä sitten käymään tänä kesänä. Kiitoksia. Se rapuun se on ollut käytössä. Ja kiitoksia jo tässä vaiheessa. Ja eiku hyvää syksyä ja talven. Talve ja semmoista. Mikäs työkalu tämä on? Mikäs tämä on? No, pallonivelen ulosvetäjä. Ulostuksen. Pallonivelen ulosvetäjä. Eli tällä pystyisi niinku taavetistakin ottamaan pallonivelen ulos. Ball joint put. Ball joint putler. Ball joint putler. Katsotaanpas. Porukalla. Tuosta. Katsotaan. Ball joint putler. Minkälainen ball joint putler? Joo, se on tämä. Eli pannaan tuohon. Ja tuo sitten kiääntää sen niin kuin pois siitä, eli vettää sitä ulos. Ball joint putler. Joo, kiitoksia. Tää testataan, mitenkin tämä... Tässä vaiheessa taavetti on vielä vaihtamatta se toinen pallonivel. Se pitää saa irti siitä jolla. Kiitoksia! Nämä pitää vie halli. Halli tästä sen vielä sitten. Käsivalaisin. Onpa pieni lamppu. Ai niin, tässä on tuota... Tuo kynälamppu, eli tämä onpa kirkas. Ja tästä pystyy niin kuin sen pistemäisen valon. Tässä sitten laajenta. Hirve, eikö ole hirve, kun jossain kauhuelokuvassa. Hirviä tuolla ja tuota, tuommoinen tuolla on piru tullut täältä. Pirullinen ominaisuus. Piru. Pirulla on semmoinen pirullinen ominaisuus, että se on pirullinen avaruuspiruutu. Kiitoksia. Se on vähän jännä. Niin se on tässä on niinku taskun kulumaan, kuskun talaan.
Mä varmaan pysyis tuossa niinku näin. Tai sitten taskuun tuohon. Se aina jotta kahton näin aina. Mä oon niinku poliisit tämmösiä, eikö niillä on nyt rikollisia näin. Tunnustatko? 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 Tunnustan, tunnustan, tunnustan. Joo. Kiitoksia veljeksille ja tosiaankin hyvää syksyä ja tuota hyvää joulua ja hyvää talaveja. Sittenhän se kohta tullutkin kevät. Aika mennä kyllä hermun oppeja. En tiedä minkä eilen paha. Kyllä tuo viime yö oli jostain syystä valavun. En tiedä, leikkö se tuo Jupiter, niin tuota allalla, kun sehän on melkein niin kuin puulatvoin tasalla Jupiter. Se on niin kuin iso, lähellä on nyt tuossa Jupiter. Että olisiko se, että niin kuin valavottana. Yöllä minä tuntuu, että nukahin vähän aikaa. No nukutti ihan hyvästi iltasella ja nukahin vähän aikaa. Sitten vaan heräsin. Ja oli semmoista pyypeppurointia. Ja välillä aina niin hetken aina horrun, sitten taas peppuroin. Ja mietin kaikki, että kun tullut ydinsota, jos tullut ja kaikkea. Ja oli niin kuin, että kun ihan, niin kuin ihan virkeä olevinaan, kusella kävi. Ja sitten aina minä mietin sitä, että mitä kaikkea tästä tullut ja mitä on tullut ja mitä on tulossa ja kaikkea semmoista. Ja en tiedä, onko minä sitten, kun kuuhulluus sanoi sitä, että jos täys kuu on, niin tuota, ei nuku tai ei nukuta. Minulla ei ehkä sitä ole, mutta ei mistä Jupiter tekköön, että minä Jupiter hullu. Se, niin kun se on niin lähellä, niin se laittaa tuota gammasäteitä, niin ne herättää sitten. Täkkillä pahtaa vaan, kun tulee gammasäteitä. Ne sitten kusettaa, ne gammasäteet on just, että ne kusettaa ja ajaa ylös sitten immeisen. Ne on just ne gammasäteet. Jupiteri erittäin, niin kun se on lähellä tuossa nyt. Ihan pullat voin tasalla, niin nyt on lähempänä mitä on ollut milloinkaan. Taimikot kärventyy nyt. Jupiter polttaa ne gammasäteillä siellä. Minä en ihmiset ei saa muottua. Se on Jupiter hullu. Jupiter hullu. Se on varmasti Jupiter hullut. Sitä se on. Niin minä mietin tuossa, kun ajoin kirkolle, että sitä se on oltu. Kuvastavat radiossa, että on niin kuin lähellä on Jupiter nyt. Että pitäisi katsoa, että ulos mennään katsomaan, se on melkein niin kuin ihan tuvan katolla, niin piipun web mennessä. Sitten on tullut Jupiter hulluksi. Niin se on nyt käynyt minuun. Se onneksi nyt on niin kuin once in a lifetime situation. Mitenkä se oli? 1950 luvun alussa, kun viimeksi ei minua ei ollut olemassakaan. Ja nyt mitenkin se oli 2100 jotain ja risat, niin 50 jotta on seuraavan kerran Jupiter niin lähellä. Niin sitä pötköttelee jo haumassa, niin ei ole sitä sitten, ei ole Jupiter hullu, ei ole sitten varmaankaan. Enkä en osaa sanoa. Mitähän tässä lie? Mistä tämä on tullut? Ei ole tuota osoitetta, ei ole. En tiedä, mikähän pesäpallon automaattinen pesäpallon mailalla hutkija on. Hutkii minua maila. Automaattisesti porukalla. Mikähän tämä on?
tää aukasta. Hyvin teipattu on kyllä. Se sieltä, eiköhän tämä on aukas. Tuossa se on se sauna. Tuossa on sauna. Hyvät saumat, hyvät saumat. Siinä. Different color someday. So automaattinen pesäpallomailalla pätkiä tässä. Pätkii minua pesäpallomailalla 24/24/7. Different car. Mikä toi? Ei kun tämä on se. Joo. Mä oon tuo öljypumppu. Hydrolli sylinterin ja lahmat. Tinköhän tämä pelaa? Sitä oli puhetta, minä en oikein tinkö minä tällä mitään, mutta... Tämmönen. Mitenköhän tämä pelaa? Der Spiegel. Vai paine ilma käyttäneet tuo öljypumppu. Pumppuunit. Mikähän tämä pelaa? Mikähän tuo voi laittaa tuon letkun? Että se öljy tulloo sitten ulos. Tuohon paineilmaan. Eikö tieltä tullut? Eikö vai tähänkö pantiin paineilmaa? No en tiedä.
No, pitää kysellä siltä. Tämä olikin tästä puhetta, että hänellä joutavana. Niin no katoutta. Että on mitään laittanut. Joo, no kiitoksia, katoutta. No, sussa on mitenköhän tuo pello. Der Spiegel. Joo. No, katoutta. No, katoutta. Kiitoksia, pitää kysellä sulta vielä lisse ohjeita. Tämmöstä en oo nähnyt eläisemmin. Tässäkin on reikä, on holetsekki. Paineilmoitahan taittiin johto. Kun se tieltä paineilmoit, tieltä tuli öljy vai oliko se toisinpäin? Varmaan tieltä paineilmoit öljy tuli tuosta. En osussa. No katoottu. Joo, eihän se. Jep, mutta kiitoksia, hyvää syksyä taas kaikille. Ja kaikille teille, niin siellä kotiin katsomaan. Oho. Oho.